IPK:n hyökkääjä Erik Iskanius, teit paluun tällä viikolla kentille pitkän loukkaantumistauon jälkeen. Miltä käsi on tuntunut ja muutenkin peli? Joo, no käsi on ollut ihan hyvä ja pikkuhiljaa rupeaa voimat pallautumaan entiselleen ja pelata on ollut ihan mukava. Tänään IPK hävisi tiukassa pelissä Nokian Pyrylänmaalle 5-4. Miksi näin? No tänne oli joukkueelta ihan hyvä taistelu ja en tiedä, ehkä olisi piste ansaittu, ihan hyvä peli oli ja paljon oli maalipaikkoja, ei tehty niistä ja kaveri voitti, ei siinä. Itse näytit maalintoon mallia ja iskit hiekon sisään, minne se, auttaako se yhtään tässä tilanteessa? Joo, no eipä se hirveä, että vahinko maalihan se, sinne päin sai sutastua. Mitenkäs tässä on nyt IPK:lla 3 ottelua Suomi-sarjaa jäljellä runkosarjan osalta? Miten niihin kaivetaan parasta? Joo, no nythän paineet on hävinnyt niitä playoff-haaveista, niin eiköhän me ilon kautta lähdetä pelailemaan loput peliin.